Moikka moi, Vivo tässä. Haluan näyttää yhden yksinkertaisen kikan. Nimittäin minulla on tässä työpöydälläni kaksi kansiota auki, ja haluaisin vertailla niitä. Niissä nimittäin on melko samat tiedostot, mutta joitakin muutoksia on tehty. Vertailua varten voit käyttää komentokehotetta ja yhtä yksinkertaista kikkaa siellä. Avaa siis käynnistä valikostasi komentokehote. Tänne komentokehotteeseen kirjoita sitten seuraavallinen komento, RoboCopy. RoboCopy kirjoitettuasi, meidän täytyy kertoa sille, mitä kansioita sillä pitäisi vertailla. Laitan ensin lainausmerkin tähän, sitten käyn hakemassa ensimmäisen kansion osoitteen. Vinkkinä, jos resurssien hallinnassa kansio on auki, napsauta osoitetta täältä, tai kansion nimeä. Saat silloin tämän täyden polun näkyville, ja voit täältä vaikkapa hiiren kakkospainikkeella käydä kopioimassa polun. Sen voit komentokehotteeseen liittää painamalla siellä Ctrl-V:tä. Suljemme lainausmerkit. Sitten siirrämme toisen osoitteen tänne samalla tavalla, eli lainausmerkit. Toisesta ikkunasta käymme kopioimassa jälleen osoitteen ja liitämme komentokehotteeseen ja suljemme lainausmerkit. Tämän jälkeen vielä yksi tärkeä asia. Kirjoita tänne kautta iso L. L-kirjain varmistaa, että et ole todella tekemässä kopiointioperaatiota, vaan ainoastaan vertailemassa. Paina sitten Enteriä. Ja pienen hetken päästä saat raportin tästä kopio-operaatiosta, mutta kiitos tuon L-kohdan me emme saakaan kopiota, vaan jos katsomme tätä tarkemmin tässä keskellä, näemme nyt selkeän raportin siitä, mitä eroa kansioissa on. Esimerkiksi ylimääräinen tiedosto, vanhempi tiedosto ja uusi tiedosto. Eli tietysti näitä verrataan aina siinä järjestyksessä ensimmäistä kansiota, verrataan tuohon uuteen toiseen kansioon. Mutta tässä on kuitenkin nyt selkeä raportti siitä, mitä on tapahtunut. Yksi uusi tiedosto sekä sitten yksi muutettu tiedosto ja vanhassa kansiossakin oli yksi tiedosto, mitä uudessa ei ollut. Älä välitä muusta tähän ympärille tulevasta, ainoastaan tämä raportti tässä keskellä on meille nyt oleellista. Tämän hankalampi ei kuitenkaan ole vertailla kansioita käyttäen pelkkää komentokehotetta. Käytä tätä näppärää RoboCopy-komentoa silloin, kun haluat vertailla tiedostoja ja kansioita keskenään. Veipa kiittää ja koittaa.